Tervetuloa Laitilaan, missä kaikki taika tapahtuu. Tänään meidän porukka dunaa omat seltserit. Kyllä, kesän paras juoma. Sitten tehdään vähän fittiä kuntoon, kattokaa, eihän tämmöstä lippistä ole kellään. Mut ennen kaikkea, mitä seltserimakuja me toivottais kauppoihin? Nähdäänkö ne ehkä ensi vuonna? Mene ja tiedä, lähdetään. Noniin, tervetuloa Laitilaan vielä kerran. Kiitos. Mä oon tosiaan Laura. Ja mä teen meillä markkinointia ja viestintää. Sitten meillä on Rebekka, joka on meillä nyt kesällä myynnissä. Kyllä. Ja Johanna, joka on meillä tuotekehittäjänä, joka on siis tehnyt meidän nakut. Eli niin kuin näette, niin meillä on tässä tällainen pieni askartelutehtävä kaikille. Eli kaikki saa tuunata tällaisen nakulippiksen itselleen muistoksi täältä. Siinä on kaikkea, voitte tutustua mitä siitä löytyy. Niin me saatiin tää idea Heidin kanssa, kun me mietittiin jotain PR-lähetystä, että se voisi olla jotain askarteluun liittyvää, mutta se kariutui, niin me ajattelin, että täällä me otetaan tää askartelu. Eli siinä saa käyttää vähän luovuutta. Ja toinen asia, missä saatte käyttää luovuutta, on, että te pääsette tosiaan tekemään kaikki oman nakun Johannan kanssa tuolla labrassa. Sitten kun tuutte sieltä, niin pääsette tekemään itse sille teidän uudelle nakulle tällaisen etiketin. Ja me ollaan kaikki nimikoitu teille valmiiksi, että se on teidän niminen se naku sitten, minkä te teette. Vai tää on hyvä. Mulle ei oo. Maista. Mulla on heti selkeä visio, minkä mä teen. Mikä se on? Tiedättekö te, minkä mä teen? Mut onks tää suuren yleisön? Niin ei välttämättä. Let's go girls! Tähän oon suunnitellut nyt tän homman. Mä annan teille, mä oon valmiiksi tehnyt ne pohjat, jotka te saatte maustaa. Ja sen jälkeen kun ne on maustettu, niin tölkitetään tässä näin ja saatte itse vielä laittaa kannenkin kiinni. Mä oon kyllä tähän asti luottanut teihin omiin makuihin, ne on ollut hyviä. Mennään näin. Mitä ne kaikki teidän siis maut nyt on? Siellä on apple sour, lemon sour, mango passion. Onks mango chili olemassa? Mango chili ei oo. Eikö se olisi aika hyvää? Olis varmasti. Sitten meillä on mansikkalime, ananas. Mikä se oli se basilika? Limebasilika. Tää tästä niinku oman tänne. Siitä oma pullo, joo, ja pipetillä mausteet. Nyt kun mä kattelin noita makuja, niin mä rakastan inkivääriä, ja mä en mielestäni nähnyt vielä inkiväärin makusta nakua, joten mä aion tehdä kola inkivääri. Kuulostaa ehkä oudolta, mutta katsotaan mitä siitä tulee. Nyt mä oon laittanut tänne niinku mango raparperin, mä ajattelin kokeilla, että onko se hyvä. Mut pitää ehkä ottaa testi. Joo, kyllä tää jotain vielä kaipaa, tää ei nyt niinku ihan vielä lähtenyt. Vai tää on hyvä. Mulle ei oo. Maista. Heti ekaa. Hei vitsi, toi sun on hyvä. Voisi maistaa mun? Sanoitko, että se oli hyvä jo? Joo, siis se on heti. Mitä siinä on? No siinä on vähän vaahtokarkkia ja granaattiomena. Voitko maistaa mun? Se ei oo hyvä. Mä laittaisin kyllä jotain muuta vielä. Vähän jotain makeeta. Hei, toi on makee, toi on vitsin makee. Ei tää nyt vaan voi tulla näitä. Mulla on vähän erilainen visio, mutta se... Hienoa. Anna toinen. Se on niinku now, nyt. Tää on vihje niinku laitelalaisille miehille. Ota mut! Ota mut now! Joo. Tuli hyviä makuja. Ihanaa! Tää on vaahtokarkkivadelma ja tää on kola inkivääri. Inkivääri raparperi. Tästä oli aika inkiväärinen, mutta ihan hyvä. All right, mä oon nyt tehnyt oman seltzermaun. Tässä se on, vadelma inkivääri. Se vähän vuotaa, mutta se on ihan juomakelpoinen kuitenkin. Ja siitä mä tuunasin vielä tällaisen oman lippiksen. Tää oli ihan superhauskaa. Mä odotin koko päivän, että pääsee suunnittelemaan tämän oman maun ja hyvältä maistuu. Hyvältä maistuu. Mulla on tällainen marshmallow granaattiomena. Ja sit mä otin tällaisen luokkaretki nimmari lätsän, joka on kuulemma Nikon mukaan miljoonia vörtti. Huomenna ton lippiksen arvo on 1 000 000. Me ollaan saavuttu salaiseen laboratorioon, nimittäin me tehdään itse omat seltserit. Joo, eli mä oon tehnyt pohjat valmiiksi. Ne on jääkaapissa, kylmässä, hapotettuna. Ja te saatte nyt maustaa ne itse. Mulla on heti selkeä visio, minkä mä teen. On. Mikä se on? Tiedättekö minkä mä teen? Vesi, meloni, kola.
Kuulostaa villiltä, mutta me päästään on. Tuossa oli vesimeloni. Ei vesimeloni, anteeksi, vesimeloni vaahtokarkki. Joo. Okei. Mä haluan vaahtokarkkikolan. Eli sä otat sen, minkä mä sanoin äsken. Eikö et sä sanonut vesimeloni vaahtokarkki? Eikö ennen sitä mä sanoin, että kollaa. Nyt tapellaan. Mä sanoin vesimeloni kolan. Mä sanoin vaahtokarkkikolan. Joo, mä teen vaahtokarkki vesimeloni. Vaahtokarkki vesimeloni. Vaahtokarkkikolan. Siis mä teen... Ai se on varattu nyt siellä. Eli nyt on selkeä se, mitä me halutaan kauppoihin, niin me halutaan vesi-vaahtokarkin makun. Vesivaahtokarkki? Niin, sehän on uusi vesivaahto. Me halutaan, mikä on vaahtokarkki englanniksi? Marshmallow. Marshmallow vittu. Se voi olla hyvää. Toi on niinku tosi upea, täydellinen idea. Onneksi meillä on Niko täällä sillä kertomassa, miten ne asiat pitää tehdä. Mitä sä aiot tehdä itse? Mä ajattelin tehdä vesimeloni raparperi. Mut kaikilla on selkeästi ihan samat noi ainekset, mihin niinku moni unohti niinku esim. Kreippi, kukaan ei meinaa eikä kingeri. Tossa on siis puhtaat ja tonne voi laittaa likaset. Niin ota se pipetillä vaan ja laita tonne pulloon suoraan. Niinku onks yksi tippa tämmönen? Joo, on. Sitten sitä voi maistella. Sillä ei kannata sekoittaa siihen samaan pipetillä, mutta tosta voi ottaa uuden ja hiukasta vaikka saa sekoittaa ja sit maistella. Mä laitan vielä yhden. Maistatko tätä tällaisena ennen kuin mä lisään? Voi maistaa siitä. Niin sulla on nyt pelkästään sitä vaahtojuttua. Se ei tällaisenaan toimi. Ai ei. Ei, siksi sinne tarvitaan se. Kyllä sä tiedät. Joo, kyllä mä tiedän. Sä et ole mikään turha mies. Mikä se oli se sun erikoismaa? Vesimeloni. Mutta piti nyt vaihtaa, että mä en ota tuo samaa. Oliko sulla äsken pelkkä vaahtokarkki siellä siis? Oli, ja nyt mä laitan vesimelonin, ja musta tuntuu, että mä synnytän nyt uuden hittituotteen. Täällä on aivan niin kuin ihana tuoksu. Tuoksuu kyllä tosi hyvältä. Okei, tää tuoksuu niin hyvältä. Tää tuoksuu niin esanssiselta, semmoiselta miltä vesimeloni aina. Niin joo. Tää on se hetki, kun mun pitää sanoa, että mä synnytin kesän uutuusmaun, mutta en mä synnyttänyt. Mä sanon nyt ihan suoraan, että kaupassa olevat on parempia. Tää onkin aika voimakas. Nyt toi vesimeloni vaan tulee tuolta. Millä mä voin pelastaa tän? Laitetaan vielä kolmatta. Miten sä laitat jotain... Coca-Colaa. Mennäänkö se toimii? Sehän toimii aina. Sillä pystyy puhdistamaan vaikka vessan. No totta kyllä. 1, 2, 3. Paljon sinne meni vähän enemmän. No mut kato, kun se on professori työssään, niin me ei mittailu. Mut jännä nähdä nyt, että muuttuuko se makuun. No? Oliks hyvä? Ja noi kesän uutuusmaut on ollut paremman makuisia, mitä mä oon maistanut. Jännä jotenkin. Ei tää huonoa, kyllä mä näitä joisin. Niin. Mut onks tää suuren yleisön? Niin ei välttämättä. Voiks joku nyt kokeilla sitä? Kokeilkaa sitä. Mä sanon teille, mä annan tipin. Ei, Kaila tossa tippiä vastaan. Mä otan raparperin vadelma. Coca-Cola ja Mä haluan vaahtokarkki. sen. Sä teet sen, se tulee toimiin. Okei. Sitten Mut se on alku. sit kun se on valmiiksi maustettu, niin pääsee tölkittämään tähän käsitölkityslaitteelle. Täältä saa ihan nakutölkin. Sitten kun on tyytyväinen siihen makuun. Tässä on vesimeloni. Vesimeloni. Mut mitä enemmän se Muistaimaa. alkaa parantaa. Onnistuiko se? Se oli raparperi. Vesimeloni raparperi. 4/5. Sä äsken sanoit, että se ei ole ihan niin hyvä. Joo, mutta mä sanoin, että se paranee kun juo. Tää on viini, kato, tää paranee vanhetessaan. Onneksi ei tarvii itse juoda noita juomia. Ja asetetaan se tohon rinkulaan. Niinku näin päin. Pitikö tää sama sekoittaa? Joo, tai ehkä se pohja edellä. Ai tää! Eiku siis tää niinku eka. Joo. Näin. Joo. Sitten täällä ykkösosalla voi työntää tonne niinku ulospäin ja sit kiertää tätä tänne päin, Näin. itespäin. Joo. Kattokaa, paljon me tehdään töitä, että saatte nappui. Mutta tää on ihan hyvää! Tää on ihan hyvää! Tää olisi vaan vähän rytyssä, niin tää menisi alennusmyyntiin heti. Janoiset suomalaiset kiittäisi minua. Mitä sä teit? Mä tein raparperivadelma. Ihan sairaan hyvä. On, tää on ihan kesäinen. Mitä sä teet nyt? Mä teen nyt pulloa, tölkkiä. Mä laitan tähän kantta päälle. Täällä on raparperi, vesimeloni, juomat nyt tulossa tulille. Mitä sulla on nyt siellä? Vadelma inkivääri.
Anna mä maistan. Kyllä mä tykkään. Tarviiko siihen sun mielestä lisää vielä vadelmaa? Mä en tiedä, mun mielestä on aika freesi. Riippuu tykkääkö inkivääristä. Tää on oikeesti aika fresh. Tää on aika fresh. Työhakemusta pukkaa kuule. Joo. Mä muutan Laitilaa. Siis mun on pakko sanoa, että mä innostun tosta vesimelonista, mutta minkä kauan mä saan vesimelonin mätsää? Mut mä sanoisin, että vesimeloni olisi minttu. Niin. Tai joku, tiedätkö, tollainen. Eikö sä sanonut aikaisemmin, että sä haluaisit tehdä minttu vesimeloni? Raparperi. Niin. Raparperi on aika neutraali, tiedätkö? Se voisi tehdä vähän siitä. Niin, koska tää vesi... Pitääkö tää ääntä vai oliko vaan mun korvien välissä? Mut siis kyllä se on tää. Paljon sä teet jotain niinku testiversioita, mitä sä maistutat ihmisille? Todella paljon. Riippuu tuotteesta, mutta mä sanoisin, että siis saman maun kanssakin tehdään niitä versioita varmaan 5-10. Et sit, kun niitä on eri makuja, niin mä sanoisin, että 5 ehkä lähdetään niinku sitten haarukoimaan. Ja sitten taas sen yhden maun kanssa voidaan niinku tehdä myös se toiset 5. Jos mietitään pelkkää makua. Mutta sitten taas kun niinku ajattelee koko tämmöistä tuoteperhettä, niin siinä on sitten jo ihan näin. Tuleeko sulla mieleen joku maku, mihin sä uskoit, mutta muut ei uskoneet ja se jäi tänne? Joo, mangopassia. Oikeesti? Se kuulostaa kyllä hyvää. Se oli semmonen, minkä mä niinku puskin vähän väkisin läpi. Eiku siis se tuli läpi. Siis se joku semmonen, mitä sä oot yrittänyt puskea, mikä ei mennyt? Mihin sä uskoit, mutta muut eivät? Mulla oli itse asiassa toi vesimeloni vaahtokarkki. Oikeesti? Mulla oli se, mut se ei mennyt läpi. Vaan meillä tuli vesimeloni passion sampa. Se on se meidän sampa. Sokeriton limppari tällä hetkellä. Siihen mä olisin halunnut. Sä olit niin, mä olin Joo, me tarvitaan se nyt niinku alkoholiksi. Että tajutteko te ihmiset? Et nyt vaan testataan lisää. Ja siksi mä jään tänne nyt töihin. Mä teen tän kaikkien kesätöissä täällä nyt seuraavat 3 kuukautta. Se kuulostaa ihanalta. Tän takia mä lähdin radioilta pois, että mä pystyn kehittelemään täällä uusia nakuja. Joo, keskittyy oikeesti tähän. Niin, tärkeisiin juttuihin. Onko teillä täällä jotain sellaisia tosi villejä aromeja, että vois tehdä tiedätkö jonkun oikeesti siis joulukinkkuun? Jenkeissähän on tosi paljon sellaisia ihan siis ruoholimppareita ja vaikka mitä. Niin onko teillä semmosia aromeja olemassa täällä, että vois niinku ihan pistää raakaksi? Kyllä varmasti saa, mutta ei ole niinku semmosia pyydetty, mutta kyllähän kaikenlaisia on saatavilla. Hei kiitos. Hei kiitos. Tää oli mun toinen kertaa täällä. Tää on vähän kuin mun työhuone. Nyt kun ollaan tässä hiukan aikaa pyöritty, niin kuinka sun mielestä nyt on mennyt tämä? No mun mielestä täällä on niinku ihan äärettömän reippaita luokkaretkiläisiä, että mua on ihan yllättänyt se, miten ne niin nätisti istuu ja odottaa ohjeita siitä, että mitä tehdään seuraavaksi. On kyllä hyvä fiilis. Tosi kiva on ollut. Mistä koko idea lähti? Tää lähti oikeastaan siitä liikkeelle, että tää idea, kun Nikohan on täältä naapurikaupungista kotoisin, niin me haluttiin vähän niin kuin, että Niko toisi kavereita tänne landelle käymään ja nyt löydettiin tämmönen ihana viikonloppu, että täällä Laitilassa on kaikki mahdollinen tapahtuma tänä viikonloppuna, niin sitten lähdettiin miettimään, että mitä täällä meillä voisi tehdä ja päädyttiin tällaisiin nakuetkoihin. Hei, no niin, tässä on meikäläisen fitti, kuulkaa. Kattokaa, mähän on visionääri. Ootte varmaan nähnyt vanhoja naisia aurinkorannalla, kun ne hävittää aurinkolasit. Niin enää ei hävi lippis, kun sulla on tää Niko Saarisen innovatiivinen keksintö tässä sun hatussa. Ja täältä löytyy ensi kesän maku, kolavesimeloni. Okei, tää siis paranee. Joo. Aitaanko viini? Ja aina kun sä nakuilet koko kesän, niin muista jossain kohtaa välikahvi, niin se antaa vähän niin virtaa. Noniin, nyt tulee 3 kaverin eri juomia ja Niko maistaa sokkona ja rehellinen mielipide, mitä tykkäät juomista. Ja arvaa myös sit vähän, mille se maistuu. Onko tässä sitruunaa ehkä? Nyt se kahvi jotenkin maistuu. Apua herra jumala, miten mä joudun näin monta testiä ottaa. Tää on ihan ok. Tää on aika niin kuin... Joo, mä voisin nähdä, että tää voisi olla kauppojen hillitty. Tää on hillitty nakumaku. Kenen tää on? Sonjaan. Ei. Mut siis tää niinku oikeesti legit maistuu siltä, että tää voisi olla myynnissä. Tää ei oo ihan niin villi kuin mun esim. Mitä siinä on? Ei minä sitä tiedä, mitä tässä on. Mitä siinä Sonja on? Siinä on kolaa, inkivääri. No vitsi, se inkivääri maistuu ehkä vähän, mut ennustan ja näen. Seuraavan 2 vuoden päästä maistatte tätä kaupoista. Onpas täällä nyt mies malttamattomana. No niin, tämähän pihisee jo valmiiksi. Kenes tää sit on? Tässä on heti tulee vesimeloni. Vesimeloni, onko tää minun oma tekemä? Mä en maista tästä vesimeloni, mutta mä rakastan. Mä haluan seltserin, joka on vesimelonin makuinen. Kenen tää on?
niin tää on... Onks tää kastanianeidin? On! Onko? On! Mitä? Ja kyllä mä tiedän. Ja viimeinen. Rehellisesti tää on näistä 3 paras. Tässä maistuu raparperi. Tää on Katjan tekemä. Kertun! Mitä tässä on? Raparperi ja greippi. Siis tää oli paras. Tää on ihana. Tää on tosi fresh. Kato, kyllä mä Niko tiedän missä tykkää. Ai mulleko nää tehtiin? Sulle ne tehtiin. Hei, ihanaa, että tulitte. Ja nyt te voitte lähteä, koska mulla on täällä aika paljon nakua vielä tuhottavana ennen kuin mä lähden Helsinkiin.